Suomen ja Keski-Aasian mahtimaan Kazakstanin ministerit ovat viime aikoina lennelleet maiden väliä ahkerasti. Nyt vuorossa oli korkein porras presidentti Sauli Niinistö. Viisi kertaa Suomen kokoisesta maasta on tullut Suomelle tärkeä kauppakumppani. Kauppavaihto on jo noin 700 miljoonaa euroa. Eikä ihme, vierailulla muistutettiin, että maathan ovatkin melkein naapureita, kun välissä on vain yksi maa eli Venäjä. Ja Niinistöltä alkaa luonnistua myös isäntämaan kieli. Koprahmet, herra presidentti. Niinistö on lyhyen ajan sisällä vierailut sekä Kiinassa että Kazakstanissa, jotka kuuluvat maailman nopeimmin kehittyviin maihin. Mukana on seurannut joukko korkean tason liikemiehiä, joille suorat yhteydet maiden johtoon ovat nopein tie niiden markkinoille. Nyt kun Euroopan tilanne on se, mikä se on, niin nyt tietysti täytyy Suomen ja suomalaisten yritysten kovasti tehdä töitä siitä, että löydetään sitä kasvua sitten sieltä, missä sitä on. Ja Kazakstan on nyt yksi hyvä esimerkki tästä. Viritteillä on hankkeita muun muassa hammashuollosta meteorologiaan, lentäjäkoulutukseen ja energiatehokkuuteen. Tuolla presidentin hotellissa oli tänään helppo luoda uusia taloussuhteita, mutta se vaikeampi asia onkin ihmisoikeustilanne, jossa on vielä paljon puutteita. Yrittäjät eivät siitä kuitenkaan syyllisyyttä tunne. Heidän mielestään ihmisoikeudetkin kohenevat, kun talous kehittyy. Vielä nyt tuloerot maassa näyttävät kasvavan. Suoran kritiikin sijaan pitäisi Niinistön mukaan kuitenkin keksiä jotain muuta. Pikemminkin yrittää saada siihen parannusta kuin mitään moitteen tai opettajamaista sävyä. Se ei kyllä tehoa. Suomi on aivan liian pieni maa heiluttamaan karttakeppiä. 20 vuotta vallassa istunut virkaveli tunnusti kuitenkin kysyttäessä suoraan, että puutteita on. Jos образно выразиться словами философа Софокла, то наш стакан наполовину или три четверти полон. Nazarbajevin mukaan länsimainen demokratia on maan tavoite, ja jos Suomelta kului sen saavuttamiseen 100 vuotta, niin täällä se käy nopeammin.